No niin, nyt mennään heinäkuun 7. päivä. Otetaan tähän tämmöinen vähän feminiininen ote. Tämä on kansankielellä kulkee orjantappurapensas. Tämä on yksi kauneimpia rannikon pensaista, mitä löytyy. Tämä on ihan luonnonvarainen rantojen kasvi Itämeren rannalla. Todella näyttävä lajike. Se on 7. päivä, 7. kuu 2015. Tuossa oli tonnien päivä. Tuossa oli uutinen. Ihan tämmönen. Tähän alkuun niin TTS University of California San Franciscon lääketieteen professori Michael Freeman kollegoineen tutkimuksen, jonka mukaan 49% yrittäjistä kärsii mielenterveysongelmista. Yleisimpiä vaivoja olivat masennus- ja tarkkaavaisuushäiriö, josta kertoivat kärsivänsä joka kolmas. Luvut ovat huomattavan korkeita, sillä Yhdysvalloissa vain 7% väestöstä kärsii masennuksesta. Ei kun Antero Mertarannan pupukevennys tähän väliin, että me liian raskaksi. Tämä olikin on erityisen hyvä otos, niin kuin huomaatte, niin pupu oikein katteli päin. Ja se on kyllä iso rehupaalin ääressä siinä ja muun ikkunasta suoraan näkyy ja käy melkein päivittäin siinä aterioimassa. Ja, no täytyyhän muu sitä tietenkin kuvata ja kun ihmisetkin varmaan tykkää katella vähän, kun tätä harvemmin pääset olemaan oikein läheltä tutkimaan, että mitä tämä pupu touhuaa. Ja tämä on erityisen hyvä. No niin, no nyt se rupesi menemään sinne vähän karkkuunpäin ja siirrytään seuraavaan aiheeseen sitten. Minäkin tunnen näitä yrittäjiä jonkin verran ja minun täytyy sanoa, että yrittäjillä on se perusongelma, että ne elää 24 tuntia sitä omaa firmansa ja ne ei pääse sitten irti siitä kuviosta. En osaa tässä pakkoputkessa, ne ei osaa niin sanotusti relata kyllä yhtään. Mutta eteenpäin. Tässä näkyy hyvin nyt sitten tätä Olkiluodon peruskalliota. Se on niin kuin näette, niin se on tämmöistä rapea. Tää on niin kuin kiilekneissiä tää materiaali. Ja se rapautuu tämmöistä. Tästä tulee niin kuin kissan kulla kaltaista. Se on tämmöistä suoraan multamaista ainetta, mitä tähän muodostuu. Tää on hyvin tyypillinen rakenne sille. Ja tässä on kaikki kasvun aineet, tässä on rikkiä rautaa. Miten se sanoo, että tässä biotiitissa on 15% kalkkia myöskin. Aivan erittäin hyvä apulantainen kasvuaine. Mitä tekemistä kestävyyden kanssa tässä ei tietenkään ole, että se tuhoutuu ihan niin kuin näette, niin voi sanoa niin kuin sormella tökkää. Tämmöstä. Se on niinku multamaista ainetta. Tiedätte, puhutaan, että syntyy hopealusikka suussa. Mä olen ehkä tässä joskus aikaisemminkin keskustellut. Puhutaan nyt tämäkin tässä heti kättelyssä pois. Eli ikivanha perinne, että annetaan mukulalle niinku kummilusikka. Nimenomaan hopeinen kummilusikka. Miten hänen olisi tarkoitus käyttää ja kiilotella periaatteessa niin kuin elämänsä. Ja idea aika yksinkertainen. Aina siinä on viisaus mukana. Kun tämä hopealusikka pidetään kohtalaisen puhtaana ja käytetään paljon, niin se ei irtoa jatkuvasti näitä hopeaioneja, mikä tuhoaa bakteereita ja muita tämmöisiä haitta-aineita elimistöstä. Eli siinä on heti tämmöinen kansanperinne takana, fiksu ajatus, tarkoitusperä ei ymmärretä. Toinen juttu,
on 8.7.2015 ja siellä on pupu taas pellon. No ei vai sent. Pupu syö siellä. Joka päivä käy. No ei voi. Aha. Kuulistelee siellä, ei voi. Kyllä. Pikku pupu siellä. Se on vähän näytyksinyt Olkiluoron biotiikkiä, kiilekneissiä. Sitä myydään tämmöisenä apulantana. Siinä on kalkki tuommoinen, oliko se joku 15%. Ja kun näette, niin se on tämmöistä ryynimäistä tavaraa. Hapertuu ja hajoaa ihan hetkessä. Tämä on niinku... Tää on tuoretta. Sitten kun me katsotaan tämmöistä vanhempaa mallia, niin se muuttaa tämmöiseksi keltaiseksi. Mitäs sitä? Sama aine niin kuin sitten kun se vanhenee, niin se rapautuu tämmöiseksi kissan kultamaiseksi aineksi. Tässä on kanssa aitoa tavaraa ja sen näkee, että se muuttuu tämmöiseksi. Siinä on semmoinen öljymäinen liukas pinta tuossa uutena, sitten kun se vanhenee, niin se öljy alkoi joku haihtua ilman pinnasta puolella. Se rapautuu tämmöiseksi ihan tuo noin. Täytyy yrittää ottaa mikroskooppikuva sitten. Että tämä on niinku hyvä analyysi siitä, kun julkisesti puhutaan, että Olkiluodonkivi on graniittia ja otetaan vielä malliksi tuohon alkuperäistäkin kiviä. Sitä olen tuossa ihmetellyt Turussa ja tuolla on tehnyt näitä keskiaikaisia kaivauksia. Siinä on niin kuin outoa se, että kaivauksessa löytyy paljon semmoisia, Suomessa kyllä semmoinen vanha perinne, että esimerkiksi niin kokkelipiime, tämmöisiä happamia ruokia, syötiin tämmöistä saviastioista, poltetuista saviastioista. Ja siinä on outoa se, että se sisäpuolinen osa ei ollut lasitettu välttämättä lainkaan. Ulkolaita ehkä vaan. Minkä takia käytetään tämmöistä saviastiaa niin päivittäin? Mä tapasin tuossa semmoinen kaveri, mikä on niin näiden hivenainetutkijoiden semmoinen erikois sen firman omistaja. Ja hän sanoi suoraan, että jokaisella ihmisellä olisi elimistölle tärkeää käyttää sitä elinympäristönsä savea, maaperän savea, ja syödä ihan kerta kaikki sitä savea. Tosta näkee ehkä parhaiten se, no se öljymäisen kiirtävän pinnan. Tuossa on noita granaattijalokiviä, nämä violetit paikat. Tuossa näkyy niitä. Tämä öljymäinen kiilto on hyvin oleellista sille pinnalle. Sitten se tosiaan murenee ihan käsiin. Ja tämä on hyvin huokusta kiviä myöskin, että siellä on sitä öljyä paljon välissä. Tässä on yhden sortin kivi. Tämä edustaa ehkä semmoista klassisempaa mallia. Minkä näköistä se on niin tuolla Olkiluodon alueella. Ja tässä on vielä näkee tämä öljyn kiilto pinnassa, mutta se tosiaankin se öljy sitten alkaa. Tätä syö tämä arkit ja bakteerit ja sienet. Ja tämä on ihan puhdasta biologista ainetta.
erittäin hyvä apulantana tosiaankin. Nykyään käytetään erittäin paljon tätä biotitiuria suoraan apulantana. Tämä on käytännössä planktonia ja tulivuoretuhkaa sekaisin. Eli erittäin hedelmällinen ja kasvupitoinen. Tähän todella oikein käyvät kiinni nämä bakteeritoiminnat kuin häkää. Mutta tämä on niin paljon vanhaa. Tämä on miljardeissa vuosissa. Tämä on parisen miljardia, 1,7 miljardia vuotta vanhaa meriliajua. Että sitä ei saa esimerkiksi niin kuin suoraan poltettu. Palaa kyllä, mutta se vaatii semmoinen bakteerien esikäsittely, että se muuttuu tämmöiseksi. Tässä lähtee sitten jo kasvamaan tosi tehokkaasti. Ja muuttuu kaikki ihan niin kuin näin. No, siinä on semmoinen haittapuoli siinä syömisessä, että siinä maaperässä on paljon kaikennäköisiä bakteereita. Esimerkiksi jäykkäkuoritusbakteeri on siinä maaperässä. Ja on jopa semmoisia tapauksia, että siitä tuli puhe, että voi käyttää niin kuin savikylpyä tämmöinen. Mutta siinä on oleellinen se homma, että se savi, mitä käytetään, niin se tarvitsisi nimenomaan kuumentaa, että sitten se bakteerit ja siennet ja tämmöiden haitta-aineet häviäisivät. No, keskiajalta lähtien on tajuttu tämä systeemi, että paikalliset kylät tekivät näitä. Siellä oli savimonttuja, vaikka joka kylässä otettiin sieltä se savi, tehtiin pyöräytetti sitä se saviasti ja se kuumennetti. Ja sitten siinä on se nerokas systeemi, että kun sä näillä syömävälineellä syöt sitä kiposta, niin sä aina raavit sen tuotteen kanssa sitä poltetusta savesta. Siitä irtoaa näitä erittäin tärkeitä hivenaineita ja vitamiineja sun elimistöön. Ja se koko ajan täydennystä. Eli vaikka sä söisit periaatteessa vaan hyvinkin heikkolaatuista ruokaa, niin siitä saviastiasta aina irtosi niitä tärkeitä mineraaleja. Just, eli tässä on jo sitten 20-kertaista suurennusta tästä biotiitista, gillekneististä, migmatiitista. Tässä näkee hyvin, miten tämä on, niin on tämmöistä skalansuomumaisista liuskoista koottu tämä rakenne. Ja siihen pinnalla on tosiaankin tuommoinen öljymäinen pinta. Ja tässä näkee hyvin nyt tämän punertavan granaatin. Se kertoo sitä, että se on ollut miljoonia vuosia tulivuoritoiminnan kohteena. Ja nämä granaatit, tämä on ollut joskus arvostettukin jalokivi, niin tämä on merkki siitä. Se niin kuin näkee hyvin, että tässä saa aavistuksen verran, mistä siinä on kyse. Tämä on sitten se rapautuneempi muoto, missä on jo sitten tätä niin sanottua kissankultaa, katinkultaa, siihen tuo tämmöinen kellertävä väri, kun sitä alkaa vapautumaan rikkiä. Todella haperä kivi. Ja just tämä erikoismieskin, niin tämä just sanoi sitä, että nykyiset pellot on niin paljon ikään kuin tehoviljoita, että ne menetään ne erikoisimmat, harvinaisemmat hivenaineet. Eli tavallaan tämmöinen perinne, mikä tarvitsisi olla olemassa. Ja se on tajuttu iät ja ajat ja nykyvaimaa, vaikka sitä ei ymmärretä. Aztekit esimerkiksi parantavat näillä saviastien palolla, niin parantanut maaperänsä aina ja näitä viljelmiä. Sitten on tämmöinen juttu, mä kävin Ruotsissa ihmetellen, kun siellä on terrakottasta, siis tästä savesta tehty esimerkiksi tiili. Katon tiilet. No idea on se, että kun sieltä tulee se vesi läpi ja sillä kastella, sillä sadevedellä sitä ryytimaata, niin jälleen kerran homma pelaa. Eli ne saa sieltä tilikatosta koko aika sitä mineraalitäydennystä siihen kasvusta, ja kun ne syövät ne kasvit, niin sama tulos. Vielä mä haluan näyttää teille, puhutaan siitä graniitista, siis tämä on se biotiitti gillekneesi, mitä meillä on, ja tässä on nyt sitten näette malliksi, että millainen graniitti on. Tämä on niin kuin punaista graniittia, niin näette tämä nero on kyllä, että ei ole kahta sijaa. Tämä on tosiaankin, niin ei tarvitse niin kuin sama päivänäkään puhua, että ero on aivan selvä. Näillä kahdella kivilajilla, että värit ja kuoset ja kestävät. Kaikissa on selvät erot. Mä tuossa taas uuteen asiaan. Mä tuossa kuulin, että
tämä chemtrailosysteemi, ja Amerikka on nyt vihreä viime julistanut se, että se pitää paikkansa, että he on chemtrailannut monellakin tasolla, ja siinä pistetään yksi ominaisuus on se, että siinä pistetään niin kuin hiven aine, siis nämä alumiinit pistetään nanokokoisen partikkeliluokkaan, että ne menee suoraan, oliko se nenän henkitys, noita hajureseptorien kautta suora aivoa ja tyhmentävä ihmisiä. Ja ne on pistetty vielä tämän HEPA-standardin mukaisiksi semmoitteeksi, että sinulla ei ole oikeastaan juuri mitään mahdollisuuksia ottaa siitä ilmasta, hengitysilmasta, mitä se käytäisi sitä alumiinia pois. Se on tarkka mietitty. Ja sanot, että nämä eliitit, mitkä tuntevat näitä puolustuskeinoja, millä sitä alumiinia sitten yritetään ottaa, kun se menee sinne elimistä. Siellä tulee sun ihon läpi, ruuassa, vedessä, kaikessa, suora sun elimistöä, ihan niin kuin heittämällä. Niin sitten mä esittelen näitä puolustuskeinoja. Tässä on ensimmäinen systeemi. Tämä on silikaa. Tämä on mahalääkettä, vatsa- ja suolistokeeli. Se on semmoista hyytelmästä. Mä voin hiukan rauttakin tuossa, niin näitä hiukan näkee tuossa. Se on tuommoista valkoista läpikuultava hyytelmäistä semmoista. Sitä sekoitetaan vetteen ja pian lusikallina ajoitetaan päivittää. Ja niin kuin kuulette, se on lähes nestemäinen. Täällä on semmoinen ominaisuus täällä piipohjaisella aineella, että tämä vie sun elimistöstä pois näitä alumiineja. Erittäin tehokas ainekulma siihenkin. Mäkin käytän tätä kyllä. No hei, come on. Täytyy kai sitä nyt kerta kialon päälle vielä yksi kerta näyttää pupukevennystä. Ja niin rapeasti syö pupu siellä. Oi. Missä nyt hävisi? Siellä on. Joo, niin syö tosiaan tuossa ikkunan alla jälleen kerran. Ja niin, ja siinä sitten tietenkin kävi, niin kuin saattaa tarvata, kun isä näki, että pupu käy syömässä noita rikkakasveja, niin kylmästi vaan sitten kynti tuon pellon ja käänsi nuo ruohot pois. Mutta tämä sääpupu sentä vielä onnistui syömään, tai no, rusakkoan se taitaa enemmänkin olla. Mutta ne on veikeitä kuuja, vähän liikuskella pomppi niin, että valkoinen hännänpää näki. Näitä on jo ollut joka puolta Suomessa, että ruuhkaksi asti, että kyllä nämä niin kuin on semmoisia, että näitä alkaa olemaan joka puolella. Mä ajattelin nyt sitten näitä te kunnokkoon kerran. Se onnistui tässä ikkunan kautta hyvin. Niin. Oi, ja puska saa kyytiä. Eiköhän palata asialle, että tosiaankin, kun tätä touhaamista saa kiva katsella, mutta siirrytään seuraavaan aiheeseen. Toinen aine, vieläkin helppo, tajuisempi. Olen ihmetellyt, näitä on ihan marketistakin. Magnesiumia. Eli ihan tätä pilleripohjasta systeemiä, helppo ja kätevä käyttää. Saa marketista joka puolella. Olen ihmetellyt, miksi tätä on myynnissä. Sanottiin, että 2 atomia magnesiumia kaappaa 1 alumiiniatomia vien sun elimistöstä pois. Ja sanotaan, että joka ihmisellä nyt tämä chemtrailauksen takia on magnesiumin puutetta. Tässä on sekin hieno piirre vielä tässä magnesiumia, että tämä yliannostuksessa ei ole kovinkaan paljon vaara. Eli tätä on aika turvallistakin käyttää. Mä en yritä ympätä näitä tietoja, mutta tulee näitä ja kulkee niin kuin läpitte ja yrittää saada niitä teillekin päin. Sen enempää en ota kantaa niin kuin siihen, että mikä ja miten sitä kannattaa, mutta haluan antaa ihmisille vinkkejä, koska mä tiedän, että jokainen ihminen, kun niin kuin ottaa näitä vinkkejä vaari,
niin se on niin kuin myrkkyä näille vallanpitäjille ja herroille, koska nämä vesittävät nämä systeemit, mitä te käytätte, niiden herrojen tarkoitusperiä, ja sehän on aina kaikkien etu. Ja muuten tästä magnesiumista vielä sen verran, että esimerkiksi minä huomaan itse sille, että tuo, jos magnesiumipuute iskee, niin se aiheuttaa näitä suonenvetoja, erityisesti jalanpohjassa tuntuu semmoinen inhottava veto. Ja siihen auttaa aina tuo magnesiumi kanssa. Ja siinäkin on vielä semmoinen, että kun se alkaa oikein paljon se jalanpohja kramppaamaan, niin paina niin kuin vastahan silloin. Niin sit se, eli se ei kannata annata krampata kokonaan, vaan paina jyrkästi hiukan vastaan tuollainen kevyesti, niin se auttaa. Mutta tosiaan käyttää noitakin aineita. Mä sen enempää niin kun haluan mainostaa, mutta nämä on niin kun mun mielestä äärimmäisen tärkeät ihmiset tietää näistä, kun näistä ei puhu kukaan mitään. Ja eteenpäin. Tämä on tämmöinen vähän kooste, millä mä nyt sanoisin tämä juttu, ja yritän tähän nyt sitten tämmöisiä vähän neutraalimpia terveysvinkkejäkin teille pistää, että se on niin kuin tärkeä. Tuo Olkiluodon kivi, mikä tuossa alkupuolella oli erityisesti esillä, niin se on tosiaan sen takia, että TV ja Posiva kauppaa tämmöistä illuusioita, että tämä Olkiluodon kallioperä olisi erittäin vakaata ja kestävää graniittia, eikä tuhansia vuosia liiku. Ja todellisuudessa se on täysin haperaa, rikkonaista kiveä. Siinä on oleellista se, että julkisuudessa TV ja Posiva ei ole koskaan missään yhteydessä näyttänyt, että minkä tyyppistä se Olkiluodon kivi todellisuudessa on. Ja minua on aina niin kuin hämmästyttänyt, että minkä takia. Mutta kyllä niin kuin näette näistä kuvista, niin huomaatte, että se kivi ei kestä päivänvaloa. Arevahan siihen silloin aikana se puutui, että rakennuskiveksi kelpaamaton. Ja kuvaava, että tästä paskakivestä on tehty Olkiluodon molemmat voimalaitokset, että mitään väliä ei niin kuin laadulla ole silloinkaan ollut. Että ja sitten siihen kuuluu tosiaan tämä metaanikaasulöydökset, mikä siinä on, että siihen tuli se orgaaninen ja biologinen toiminta. Mutta katsellaan nyt vähän aikaa vielä tätä pupujussia. Se on tässä, tämä filmi on nyt sitten tässä ja nähdään toivottavasti.